Mistäs tuli idea tulla tänne nimenomaan Kainuuseen ja Vuokattiin kuvaamaan elokuvaa? No tässä tapauksessa hän käsikirjoitus määritteli. Siis se oli kirjoitettu alun perin jo siihen käsikseen, niin että ollaan Kainuussa, mutta sitten se valikoitu se paikka sitten sen mukaan, että mistä saadaan, niin kun löydetään oikeanlaiset mestat. Se lisäarvo siinä, että tultiin tänne asti, eikä feikattu Etelä-Suomeen, että ollaan nyt Vuokatissa ja Kainuussa, niin kyllä kun noita kuvia on katsonut, niin kyllä se on, kyllä siinä on manishotti aika paljon sellaista niin kuin visuaalista, miten erilaiselta täällä näyttää kuin eteläsuomalainen maisema. Olisi ihanaa, jos olisi enemmän aikaa tutkia tätä, että pitää palata loman merkeissä, koska tosiaan me ollaan tuolla Pöpelikössä, niin en ole päässyt oikein tutkimaan tätä. Kävin tunnin lenkillä yhtenä päivänä juoksemassa tuolla ihanassa maastossa, ja siis tosi kaunistahan täällä on. Mä just tuossa mietin, kun mä oon itse Joensuusta kotoisin, niin mulle tää itä, niin tää jylhät maisemat ja nää niin kuin korpivaarat, niin tää mulla sydämessä läikkyy. Tässä päähenkilö, että leffassa on tämmönen nainen ja nuori tyttö, jotka syystä tai toisesta joutuvat pakenemaan, tulevat taka-ajatuksi ja lähtevät tänne pohjoiseen karkuun ja päätyvät tänne Kainuuseen ja sitten kohtaavat täällä semmoisen metsien miehen paikallisen persoonan, ja mä esitän sitä ja siitä sitten seuraa kaikennäköistä mielenkiintoista toimintaa. Kyllähän tää on niinku tosi hienoa siinä mielessä vapaa-ajan viettoaluetta, että tää kyllä niinku tekemistä riittää ja vähän semmonen niinku salattu helmihän tää, että monet tästä työryhmästä, jotka ei ole täällä aikaisemmin käynyt, niin on niinku ihmeessä, että ai täällä on tämmöstä ja ai täällä on näin, pystyy tekemään kaikkea tätä, että kyllä tää on niinku hieno paikka ja kyllä helppo on niinku suositella tutuille ja kavereille, että kannattaa käydä Vuokatissakin. Mä oon ollut tosi vaikuttunut tästä. No, yksi syy on tietysti se, että mä tykkään urheilla. Niin täällä on aika todella hyvät edellytykset tehdä kaikenlaista asiaa. Mielettömät lenkkimaastot. Ja sitten kun täällä on näin paljon tätä aktiviteettia, jota mä nyt en ehdi. Meillä on aika tosi pitkät päivät. Niin mun poika, kun se on ollut täällä mukana lapsenvahdin kanssa silloin, kun mä oon töissä. Se haluaisi muuttaa tänne, mutta se liittyy skeittaamiseen, snoukkaamiseen, skuutteriasioihin, kaikenlaisiin, siis näihin aktiviteetteihin, wakeboardaamiseen, kaikkeen. Me kuotaan aika paljon vedessä, niin kuin soutukohtauksia ja venekohtauksia, niin on se on musta hauskan näköistä, kun se on koko kameraryhmä märkäpuvuissa. Meillä on käynyt järkyttävän hyvä tuuri säiden kanssa muutaman kerran. Että ja siellä on semmoinen kuvausvene, joka vuotaa hitaasti. Mä odotan sitä hetkeä, kun ne kaikki koko kalusto uppoo sinne. On luvattu koko päiväksi sadetta ja ukkosta, ja meillä on näyttelijät vedessä, jolloin niin kuin kusessa ollaan, niin ei niitä voi sinne laittaa. Niin sitten se ei olekaan tullut. Ja ruokatunti alko sataa, kun se loppui. Aurinko tuli esiin. Sitten mä ajattelin, että se vähän niin kuin Kainuu toivottaa meitä tervetulleeksi. Että yrittää tsempata meidän puolesta. Koittakaa saada kuvattua kaikki, mitä pitää ehtiä tekemään.